Hän kuljettaa kiekon kaikessa rauhassa aina Jokipoikin alueelle saakka. Mutta Jokipojat tulee uudestaan. Malinen, Konttinen kiekon kanssa. Malinen, Pitkänen, Malinen ei aivan saa ehdi laukomaan. Konttinen laitaa. Paine pysyy Sapkon alueella. Rajua kamppailua kiekosta käydään, kuka sen lopulta saa. Flinkille kiekko tulee, Flink pitää kiekon sinivihon tuntumassa. Joukkue täysilukuista ei onnistunut Jokipoja hyödyntämään tätä rangaistusta, mutta Jokipojat jatkaa vielä pyörittämistä niin kuin se pelaa. Ja sinnehän se menee! Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa Jokipojat siirtyy johtoon. Heikki Puustinen maalintekijä ajassa 5-4-3-9 ja näin Jokipojat siirtyy 5-4 johtoon. Jokipojat nousut nyt 4 maalin takaa ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon. Saa nähdä, taittaako tämä Sapkon selkärangan vai vieläkö joukkue nousee tästä sillasta ja taistelemaan ottelun voitosta. Tero Konttinen merkitään syöttäjäksi Heikkisen maaliin, jolla Jokipojat siis siirtyy nyt ensi kertaa ottelussa johtoon. Mutta eihän tämä peli tietenkään ole vielä ratkennut, mutta pirteästi on Jokipojat taistellut ja noussut kyllä sellaisesta tilanteesta, joka näytti jo välillä miltei mahdottomalta, mutta tietenkin loppuun saakka täytyy aina pelata, oli tilanne mikä tahansa. Johtoon, mutta yleisö vaatii kuitenkin maalia ja sitä varmasti Jokipojatkin yrittää ja hakee viimeisen asti tämän ylivoiman aikana. Ja sinnehän se menee! Savolainen vie Jokipojat 6-4 johtoon ajassa 5-5-3-1. Todellinen maalijuhlahan tästä illasta sitten lopulta kehkeytyy. Ottelussa on nähty nyt jo 10 maalia. Ja melko harvinaista herkkuahan tämä on jääkiekossa, että maaleja tehdään näin monta. Mutta joskus on näitäkin sattu. Kimmo Nevalainen ja Antti Kerälä merkataan maalin syöttäjiksi. Malinen lyö kiekon Sapkon alueelle. Sapko hakee maalin takaa vauhtia. Mäkiaho kiekon kanssa. Malinen. Näin Sapko joutuu purkamaan ja lyömään kiekon pitkäksi ja näin aloitus viedään Sapkon puolustusalueelle. Ja Jokipoikien neljänten maalin merkataan syöttäjäksi numero 20 Mika Mäkiaho. Ja Jokipojat pitää painetta Sapkon alueella. Alatalo ottaa kuitenkin kiekon. Laidan kautta lähtee Sapko hyökkäämään. Jokipojat kuitenkin malttaa puolustaa johtoasemastaan huolimatta, mutta puolustaa vähän liiankin.